Nime yksi Kaija K-biisi, nyt. Anna spot. Damn, it's got quiet, right? Moi, mä oon ykkönen. Moi, mä oon kakkonen. Moi, mä oon kolmonen. Moi, mä oon nelonen. Moi, mä oon vitonen. Millä esineellä teet lyötiin pienen? Vanhimmilla oli kyllä aika paljon vaihtoehtoja, mutta yleensä oli ihan normaali sandaali. Yeah. Sanoisin kyllä sandaali tai kädä. Itellä oli omalla faijalla. Se oli sellainen vähän paksumpi sandaali. Siinä oli tosi kova pohja. Se oli ainakin oma henkilökohtainen lempi. Joo, mulla ei varmaan itellä toi laturi. Numero 4. Joo. Mikä sun muutsin go-to safka? Mitä se tekee sulle? Tää himas? Kana, teriyaki sauce, riisi. Se laittaa siihen curry maustet vähän siihen riisiin. Ja banana kylkeet, niin. Kyllä banani. Ei tuu kylkeä. We already know kakkonen, missä tuut. Femma, man. Ketä sä äänestit Suomella? Ketä sä äänestit? Ei mä pystynyt äänestämään, mä olin alaikäinen silloin. Mut ketä sä olisit voinut äänestää? Jussi Allaho. Yes, my man. Femma, bro, you in danger game. Joo, ei se ollut minä, ei. Ai, sun deep voice auto sua mitään. There's just no way. Okay, fam. Miten sun sukunimi on loppunen? Ihan varmasti, bro. Like, I'm being for sure, fam. Oli aika outo fiilis, että muu hyökätti tolleen nopeasti. Että kyllä tiedä, mikä toi homma nimi oli. Imposter on varmasti Femma, fam. Ei, nyt ykkönen puhuu vähän liikaa. Ai, baby, toi nyt... Ask me a question. I mean... Vietikö sua kouluun ikin autolla tai tälleen? Tai pitikö sun kävellä? That's the whitest question ever, bro. Like... Älä vastaa vaan kysymykseen. Vastaa vaan kysymykseen. Nah, bro. No siis, riippuen missä mä asun. Silloin back in the days Afrikassa, of course, tässä. Afrikassa autolla? Yeah. Mitä? Now you see, hey, it's number 5, man. Like, there's no way. Mä en tiedä siellä autoa, man. Mitä sä luulet? Eikö Afrikassa ole autoja? Nah, bro, it's number 5, bro. He's racist low key too. He got that little in him. Mikä on teidän favorite suomalainen artisti? Man, I gotta go with the... Nyt on kyllä semi paljon, mutta siis... Mä fiilaan IVGstä. Kuka? IVG. Tää on kyllä paha. Kyllä se elastinen on hyvä. Elastinen. Kyllä elastinen. Kaija K. Nime yksi Kaija K-biisi, nyt. Anna spot. Damn, it's got quiet, right? Mä sanoisin kyllä. Nutte Jones. Yeah, he's white as fuck. There's just no way, bro. Bro, sai traumaa tosta äsken. Traumatized. Bro, oh god. I've never heard of that. Sen jälkeen kun tää yksi afrikalainen kusetti, että Kaija K, bro. I know for a fact was a rap, hey. Mulla on vähän samanlainen kuin äsken. Mitä te laitatte leivän päälle, jos te syötte? Aloitetaan vaikka ykkösestä. Leivän päälle. Leivän päälle. Mitä sä laitat? Mitä täytyy? I go basics on vaanteeksi, voice on siinä väliin. I'm good. Ei mitään, ei kinkku, ei juustoa, kurkku. Sanoinko Brody kinkkuun? Nah, bro, kalkkuna. Jos mä laitan kalkkuna. Yeah. Karri-juttu. Mä en tiedä. Monet syö kyllä karria ja mäkin personally mä dikkaan sit paljon, mut sit kun sanon vielä kinkku siihen nopeammin, mä näen sille. Ai. Entäs nelonen Femma? Nyt sä pistitte leivän päälle. Meitä sanoo kippari Kalle juustoa ja... Damn, he got options on it. That's crazy. Ja pari kalppinonpalaa ja pari kurkkuu siihen myös. Mulla on yleensä tomaatti ja kalkkuna. Voi. Ei mitään erikoista. Ja pari kinkkuu siihen. Nah, bro. Mä säästän ne kinkut sulle. Yo, bro. Sitten meet safkaa jonnekin, mitä meet tähän yleensä? McDonald's, bro. It's simple and good, bro. I say BK.
Panda Express rehellisesti. Totta. Se on hyvä. Itikseen suoraan. Nyt safkaa itikseen. Itikseen joo, puokse päin. Vedä koko kauppakeskus maahan. Yeah man. Puokse se on kuin kunnon kebula. Jatsaa paskaa. Tai. Kakkonen, bro. Kuka on sun lempinäyttelijä? Kevin Hart. Dwayne Johnson. Itellä on Vin Diesel. Vin Diesel, I bet. Michael B. Jordan. Yeah, I love that guy, man. Miksi mut ettiin ulos, man? I ain't gonna lie. I don't even think it's him. I just voted for him because everybody else is voting for him. Numero 5 mä pyydän anteeksi tässä mun interviewsta. My bad, bro. Mä en meinannut mitään pahaa. Yritin olla mahdollisimman tumma vaikka onkin, mutta ei näkään toiminut. Ootteko ikinä käynyt laskettamassa? Harmillisesti ei oo fyrkkä siihen vielä, mutta joku päivä kyllä. Tai. Entä se 3? Sano englanniksi. Älä käppäveli, miksi sä puhut suomea sitten? Kaikki tiedät, että sä osat suomea. Exactly, bro. Onks ikinä käynyt laskettelemaan? Mä en tiedä, miltä toi vittu tarkoittaa. Miksi sä kuulet tätä hei? God damn. Stop lying, bro. On God, bro. Have you ever been snowboarding before? Snowboarding. Yeah. Fuck man. Exactly. You knew that it was in Finnish too, but No, I didn't. try to act up, bro. I bet. I say less. Alright, but let's continue. Numero 4. Kävi skidin pari kertaa suksilla. En oo sen jälkeen enää traumatisoidu niin pahasti. Damn. Mitä tapahtuu, bro? Mä katsoin niitä ruoan hintoja siellä taukopaikoilla. Se tapahtuu, bro. Oh shit. That's crazy. Loki, mä alan... Damn, I'm starting to feel bad for numero 5, man. Cause nelonen low-key sas too, man. Nelonen. Teet sä ikin ruoka ite himas? Välillä joo. I bet, selvästi. Mikä on sun go-to mausteet, missä pistät, bro? Sitten mulla on curry. Se on yksi mun lempii. Tikka masala. Tikka Välillä masala. mä tykkään tehdä, että se kanan reittää. Mä teen siihen viilot, mä laitan valkosipulikynsiä sinne. Hieron ne siihen tikka masalaa. Damn. Reidet, heitä uuniin. Tulee tosi hyvä. Eikä edes haastava. I don't know about that, man. Nelonen kyllä selittää hyvin toi. Jesus. Mitä te harrastatte? Urheilu vaikka? Tai ihan mitä te teette vapaa-ajalla? Aloitaks? Okei. Mitä me teen yleensä vapaa-ajalla on se, että mä aina duunan jotain. Teekö sä... Mä teen juttuja himas, varsinkin mä teen vaateet himas. Ja sitten silloin tällöin mä tykkään ottaa kuvitteeksi mun naisen kanssa, jos me mennään ulos. Ne on niinku mun little hobbies. Itse mä pelaan fudista ja korista. Jompaa kumpaa. Mä pelaan fudissa ja korissa. Oliko se 3 vasta? Ei. Eikö täisikö muuttu suomalaiseksi? How is that even possible, man? Yo. 3. Muutin tänne 4 vuotta sitten Ruotsissa. Sitten mä osaan vähän, mut... Missä päin Ruotsissa asut? Göteborg. Göteborg, tälleen. Joo. Number 1. What's your favorite designer brand? Yeah, favorite designer brand. I gotta go with the simple one. Nike, of course. Joo, sama. Nike. 4. Nike. Damn, y'all basic as fuck. Wait, what? What brand do you take? I'd say... She probably Nike as well. Exactly. See? That's what I'm saying, bro. Like, what you want, bro? They got the best shit, bro. I have a very gut feeling that it's him. I really think we got him out now. Väätelussa oli se. Vaan meni teksä kaikkia mukana. Koska 1 sana. Tää numero 1 alkoi vääntää, että mä oon sas. Mä tiesin, että muut kuuntelee häntä, niin mä tiesin jo heti, kun se sanoi 1 kerran, että mä oon sas. Mä tiesin, että se oli mun erä siinä.
Onko teidän mielestä Suomi rasistinen maa? Ei, se riippuu missä päin sä oot Suomea. Jos käyt Oulu päin, it's gonna be tough. Mutta pääkaupunkiseudulla, no sen verran tottunut nähdä meitä, että se ei oo niinku, se ei oo silleen niinku, silleen yleistä. Niinku silleen of course, on tilanteet missä oot silleen, I feel a little bit racist, mut silleen no, ei oo niin paha Suomessa. Mä oon samaa mieltä. Se on kyllä vittu paha. Miksi sä olet tolleen? Miten se on paha? It's way different from Sweden. Oikeesti? Yes. Is it like, is Finland like It's much more racist than way Sweden? more racist. But like in, how? It was like, white people are happy in Sweden. Here you're just But mad. it's freezing here. What you mean, bro? How you gonna be happy when even it's in the freezing? summer, bro? Like, bro, Sweden is next to Finland. It's not like Sweden is. That's what I'm saying. But like at the end of the day, warmer. I feel like Swedish people are racist too, though. They are, but like That's what I'm saying. that's like the people that like not the big cities. You know what I'm saying? It's like But that's what I say. That's the little ass cities. But here, even in the big city, they're fucking racist. But everybody's racist a little bit. You just gotta move on with life. If you know what I mean, like Finland is a chill Yeah, place. I got chased by a nisti. That's crazy. Oh God. From where, like Helsinki or like somewhere else? In vittu Stacey metroasema. Nah, that's metro asema is crazy, man. Shit. One day I was going home from training, and then in the metro station I see a nisti. He stares at me. I stare back, and then he pulls out a fucking Corona beer bottle, and he starts chasing me, saying, "Nah, get in." I was like, "What the fuck?" He chased me around the fucking metro station the whole day. It's fucking scary. Mun mielestä oli crazy take siinä mielessä, että mä oon nyt asunut Suomessa 11 vuotta. Ja siis of course rasismi on, mutta täällä ihmiset on mukavia at the end of the day, että se ei ole niin yleistä kuin porukka sanoo. Rasismi kokee ihan missä vaateissa, se on ihan... Damn, man! Nää valot on niin kirkaita. Mä edes nää kunnon, mä en tiedä, tää näyttää laiskinnelta. Siis se on laiskinnelta, se sompu. Joo. Got you, gang. Bro, I cannot see shit. Where's the white guy? Missä on numero 5? Tää numero 5, säädä. You was having hella whitish answers, bro. Ei oo mitään. Videohan tää kuitenkin oli, vaan ei mitään personal. Ei mitään personal. Mun tavoite oli se katsoa, että mä tipun ekana ja mä en tippunut ekana. Mutta tiputit sä tipu valkoinen äsken pois. Mä en edes ollu enää silloin pelissä.